Tervetuloa mun puolestani tai meidän puolestamme. Mua jännittää kovasti. Mä mietin, että milloin mä olen viimeksi ollut tässä ihan yksin. Aina mulla on ollut turvana muita. Piti mennä sitten ihan niinkin kauas kuin sinne omaan kotiseurakuntaani. Olisikohan siitä sitten jo 25 vuotta aikaa. Mikä tarkoittaa, että minullakin on pikkusen ikää, ei nyt, no joo, tietysti mihin vertaa, mutta joo. Niin mä laulan muutaman laulun tässä ja nämä laulut on sellaisia, kun jokin aika sitten kävi tämmöinen tilanne, että mä heräsin ennen lapsia, joka on hyvin harvinaista ja mä en siis yleensä kuuntele musiikkia kotona, kun työ on sellainen, että on aika paljon ääntä ympärillä. Niin sitten tykkään kotona olla hiljaisuudessa ja sitten jostain syystä sitten alan kuuntelemaan. Ja mä en muista, miten tieni johti näihin kappaleihin. Nämä puhutteli mua hirveästi. Ja mä toivon, että myöskin nämä laulut sais teitä rohkaista, antaa toivoa, uskoa, puhutella ja ehkä jotakuta myös muistutella omassa elämässä olevasta tilanteesta. Että toivottavasti te saatte näistä myös jokainen jotakin. Sykkää tulevaisuuteen, maailman hallitsijan tai sotan uuteen. Silloin muista, että ainoa valta, joka tulee jäädäkseen, on kaikki valtialta. Syntiyritys on mahdottomuuteen, sitä tehdessäsi rangaistus on jo. Kuin hieka silmässä tai syöpä ruumiissa, niin synti sielussasi olet jo tuskissa. Jumalan valtakunta tulee, se on väistämätöntä historiaa. Jumalan valtakunta tulee. Kotimaasi Jumalan valtakunta. Usko tulo siihen paluu ei untaa. Jos evankeliumilta itsesi suljet, pois todellisuudesta aatteines kuljet. Itseäsi toteutat ton päämäärää, joka elämäsi ei voi jäädä. Etsi ensin Jumalan valtakuntaa, kaiken muun hän sen mukana antaa. Jumalan valtakunta tulee, se on väistämätöntä historiaa. Jumalan valtakunta tulee! Läpi Raamatun kuin punainen lanka löytyy Herran tahto, rauha tuo muuten tulee rauha. Tuo rauha antaa suunta vanhuskaudelle. Silloin toivo jää myös meidän lapsillemme. Meidän tärkein tarve on anteeksi anto. Katso Jumalan karitsa, syntimme kantoi. Nainen, mies, nuori tai harma hapsi. Ota valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi. Ei ole alku, ei ole loppu, se kestää. Eihän kaikkisesti sit ei voi estää. Rakkaus, oikeus, kaikilla on aina suhdet. Kolmi yhteisessä Jumalassa juuret. Koko ihmiskunta totusta koskee. Ja ateismi Jumala kai olemattomaksi te. Ei oo tuukunnohan yhdestäkään meistä. Jokainen saa kerran hänen edessään seistä. Jeesus Kristus on Herra, Herra. Joka kieli tunnustaa ja hän tulee. Jumalan valtakuntaa tulee. Jumalan
Jumalan rauhaa minunkin puolesta ja kiitoksia Merille ja kumppanit tosi paljon. Kirjamyynnistä heti aluksi sanon tässä, siellä on kirja-aleja. Muistakaa mennä kirjamyynnin kautta. Siellä on todella hyviä kirjoja. 5 leipää, 2 kalaa ja löytyy Åströmin kirjoja ja muita tosi edullisia kirjoja. Me oltiin viime sunnuntaina Jouni ja Mustava ja Kaisan kanssa Ullavassa vierailulla. Ja tosi hyvä, että nyt me saadaan vieraita Ullavasta. Ja Asko, voisinko pyytää sinua, että rukoillaan tässä alussa. Tuu yhdessä rukousystäväni tänne yhdessä. Terveisiä vaan Ullavasta. Meillä oli tosi mukava vierailu siellä. Jeesus, kiitän sinua Herrasi. Herra on työ Jeesuksen nimessä. Ala kiitä kunnia siitä, Herra. Herra, kiitän sinua Jeesus. Tässä on Herra. Hyvä on käytössä sinua, Herra. Pyydetään sinun työlle, että meidän selinkunta tässä Kokkolassa, Herra. Jeesuksen nimessä pyydän sinun työlle, Herra. Tässä hetissä nimen kautta, Herra. Herra kuule, Herra vastaa. Herra, sinun on asia pyydä sinun työlle, Herra. Anna meitä, Herra, sinua, Jeesus. O Herra, kuule, elää sinua. Pyydä sinun sinun työlle, Herra. Oli minä olla selinkunta, että olla täällä ja etäs juhla. Jeesuksen nimessä kiitän heidän koko selinkunta työllä hänen kautta, Herra. Jeesuksen nimessä kiitän sinun nimeä kunniaksi. Aamen. Joo. Kiitos Jeesus, että meidän ei tarvitse kenenkään jännittää. Sotera meidän kanssa täällä henkesi kautta. Herra, me rukoillaan, että sä saat puhua tänään sanasi, henkesi kautta, koskettaa meitä, meidän janomme. Herra, koskettaa, me tarvimme sinua, me luotamme sinua, me tahdomme etsiä sun johdatusta, sun läsnäoloas, huolenpitoas. Kiitos. Herra, niin suruissa kuin iloissa sä oot mukana ja läsnä. Aamen. Sekä surullinen että iloinen hetki. Seurakuntamme jäsen Taneli Vehkakoski on nukkunut pois ja vietämme hiljaisen hetken ja Alpo Uhtala, tutko rukoilemaan. Jos nousette ylös, niin. Mutta sanon muutama sanan Tanelista. Eli Taneli on tullut uskoon jo lapsena, noin 10-vuotiaana ja seurakuntamme jäsenenä täällä Kokkolassa ollut noin 40 vuotta. Hän on asunut kyllä muualla viime aikoina, mutta kävi aina ehtoolliskokouksessa. Ja hän oli 69 vuoden ikäinen. Olisi täyttänyt loppuvuonna 70. Vietetään hiljaista hetkeä. Kiitos rakas taivaallinen Isä Tanelista. Haluamme kiittää siitä pitkästä yhteydestä, mitä hän on saanut olla sinua, Herra, Jeesuksen sovitustyön kautta. Kiitos Jeesus, että olit hänen kanssaan loppuun saakka. Sinä olet johdattanut hänen elämäänsä ja auttanut kaikessa. Herra, siunaa oikein hänen omaisia, läheisiä, ketä hänellä on, niin anna heille voimia ja johdata kaikessa. Kiitos Isä, Jeesuksen nimessä oikein saamme
muistaa Taneli elämää niin, että sinä olit totisesti loppuun saakka ja sinä tahdot auttaa myöskin meitä. Herra, saamme tässä tietää sen, että meille itse kullakin tämä hetki tulee. Herra, sinä pidät huolen meistä kaikista täällä. Isä Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Aamen. Lauletaan yhdessä laulu 592, sun haltuus, rakas isäni, ja sen jälkeen Merili jatkaa. Toi äskeinen oli Jukka Leppilamme vanhaa tuotantoa, ja tämä on sitten myös, taitaa olla jopa samalta levyltä. Tämän varmaan se ydinsanoma on armo meidän elämisestä ja tekemisistämme huolimatta. Jumalan armo. Minun käteni soi. Ja kuiskasi, rakastan niillä. Otan kädet käyttöön, odotan vain. En voiman sun salassa piillä. La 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 la
rakastamaan. Minun käteeni taskuihin jäivät. Ne kuihtuivat hiljaa piilossa. Ohi kulkivat vuodet ja päivät. En oppinut käsiä käyttämään. Ne olivat kömpelöt kovat. Niitä luojalle lähdin näyttämään. Katso millaiset käteeni ovat. Mitä tahansa tahdon koskettaa, se musertuu kätteni alla. Minun käteni kylvää kuolemaa ja rakastaa rikkomalla. On siis paras, kun käteni taskuun jää. Kädet huolella kätken ja peitän, niin ne eivät tuhoa enempää. Niiden päälle nyt multaa heitän. Jälkeäkään syytöksestä, anna minulle kädet likaiset, minä tahdon ne hoitaa ja pestää. Mitä tapahtui silloin, tiedä en, tuulet alkoivat huminoida, ja ne pyyhkivät lian ja katkeruden, minun käteni alkoivat soida. Niin unohdin sanoa tuossa, että miksi minä ja Mikko täällä palvelemassa sanaa. Siellä on lehdessä luki, että Raimo ja Timo ja molemmin on kuumeissa, niin me ollaan sitten palvelemassa. Apostolien teot 16. luku. Paavali saapui Derbeen ja sitten Lystraan. Siellä oli Timoteus-niminen opetuslapsi, joka oli uskovan juutalaisnaisen poika, mutta jonka isä oli kreikkalainen. Lystran ja Ikonia veljet todistivat hänestä hyvää. Paavali tahtoi hänen lähtevän kanssaan matkalle, otti hänet mukaansa ja ympärileikkasi hänet juutalaisten tähden, joita oli niillä paikkakunnilla. Kaikki nimittäin tiesivät, että Timoteuksen isä oli kreikkalainen. Sitä mukaan, kun he kukin
kulkivat, sitä mukaan he kulkivat kaupungista kaupungiin ja antoivat uskoville noudattavaksi ne säädökset, jotka Jerusalemissa olevat apostolit ja vanhimmat olivat hyväksyneet. Niin seurakunnat vahvistuivat uskossa ja uskovien määrä lisääntyi päivä päivältä. He kulkivat Frygian ja Galatian alueen kautta, sillä Pyhä Henki esti heitä julistamasta sanaa Aasiassa. Tultuaan Mysian kohdalle he yrittävät lähteä Bituniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut sitä. Niinpä he kulkivat Mysian ohi ja menivät Rooakseen. Yöllä Paavali näki näyn. Hänen edessään seisoi. Makedonialainen mies. Mä pyysin häntä. Tule yli Makedonian ja auta meitä. Kun hän oli nähnyt tämän näyn. Pyrimme heti lähtemään Makedoniaan, sillä ymmärsimme, että Jumala oli kutsunut meidät julistamaan siellä evankeliumia. Kuinka tärkeää on, että me kuullaan Pyhän Hengen ääntä. Välillä meidän pitää lähteä, välillä meidän pitää pysähtyä, välillä meidän pitää odottaa, mutta kuunnella, mitä Herra sanoo. Mikä on Jumalan suunnitelma? Sillä hänellä on suunnitelma viedä evankeliumia. Ja olen lukenut tuolta Vanhan testamentin puolelta vielä ajatus vaan Laapanista ja Jaakobista. Siellä oli Laapanilla vävynsä kanssa välillä ongelmia, suuriakin ongelmia siellä. Oli hän naitatti tytölleensä tai tytöllensä Jaakobia ja ajatteli sitä, että kuinka epätäydellisiä me ihmiset vaan ollaan lihassamme ja kuinka nämä raamatunkin henkilöt ovat, tarvitsivat Pyhän Hengen johdatusta todella. Jaakob oli varastanut esikoisuutensa ja Jaakob tässä ensin naitatti vanhemmalle tytölle ja sitten nuoremmalle. Tosin eipä Jaakob pannut hanttiin siinä kovin, ainakaan Raamatun sanassa kerrotaan, että Jaakob olisi paljon pannut hanttiin siinä. Paitsi siinä hän sanoi, että miksi olet pettänyt minut. Sitten Jaakob elää siellä Laapanin ja perheensä kanssa ja Jaakob rikastuu ja saa Jumalan hänen kanssaan siellä. Ja Jaakob Laapanille tulee kateutta, että mitä on tehnyt ja Jaakob karkaa sitten sieltä perheensä kanssa pois, mutta Laapani lähtee perään ja jälleen Laapan toteaa, että miksi sinä olet pettänyt minua. Mutta niin tullaan siihen tilanteeseen kuitenkin, että he pääsevät sopimaan nämä asiat. Ei ole helppoja asioita tässä, mutta tässäkin tarvitaan Pyhän Hengen johdatusta ja niin ne täällä sopivat keskenänsä. Ensimmäinen Mooseksen kirja 31. luku ja sen loppuosasta. Laapan sanoo, että tämä roukki olkoon tänään todistajana meidän välillämme, minun ja sinun. Sen tähden hän antoi sille nimen Kaled ja myöskin nimen Mispa. Sillä hän sanoi, Herra olkoon vartija meidän välillämme, minun ja sinun, kun joudumme loitolle toistemme näkyvistä. Tehtiin sopimus, että ei vaan silloin, ettäkö nähdään toista, ollaan tässä yhteydessä toisten kanssa, vaan silloin, kun toinen on jossain muualla kauempanakin, niin silloinkin meidän se yhteys on niin kuin me ollaan samalla aaltopituudella koko ajan. Jos sinä kohtelet pahasti minun tyttärieni tai otat toisia vaimoja tyttärieni lisäksi, niin tiedä, että vaikka ei ketään ihmisiä olekaan läsnä, Jumala kuitenkin on todistajana meidän välillämme, minun ja sinun. Meidänkin on hyvä muistaa, Jumala todistaa meistä, vaikka me luulemme, että tai jos me luulemme, että Jumala ei näe, niin hän tietää meistä, mitä me teemme, mitä me olemme. Ja Laapan sanoi vielä Jaakobille, katso tämä roukkio ja tämä patsas, jonka minä olen pystyttänyt meidän välillemme, minun ja sinun. Tämä roukkio olkoon todistuksena ja myöskin tämä patsas olkoon todistuksena siitä, etten minä kulje tämän roukkion ohi sinun luoksesi ja etten sinäkään kulje tämän roukkion ohi, tämän patsan ohi minun luokseni paha mielessä.
Meillä ei tarvitse olla enää roukkiota, meillä on elävä Herra ja pyhä henki. Mutta meilläkin se ajatus, kun me kuljemme, me tulemme, meillä ei ole paha, ettei meillä olisi paha mielessä toisiamme kohtaan, vaan meillä olisi hyvä mielessä Jumalan suunnitelmat mielessä. Abrahamin Jumala ja Nahorin Jumala, heidän isänsä Jumala, olkoon tuomarina meidän välillämme. Ja Jaakob vannoi valansa Jumalan kautta, jota hänen isänsä Iisak pelkäsi. Jälleen tämä pelkosana, tämä on aina minulla tulee mieleen, että jota Abraham pelkäsi, Jaakob pelkäsi, Iisak pelkäsi, elävää Jumalaa. Tervettä Jumalan pelkoa. Ja Jaakob uhrasi vuorella teurasuhrin ja kutsui heimonsa miehet aterioman, ja he aterioivat ja olivat yötä vuorella. Mutta varhain seuraavana aamuna Laapan nousi, suuteli lastensa lapsia ja tyttäriä, ja hyvästeli heidät, ja sitten hän lähti matkaan ja palasi kotiinsa. Kuinka siunattua onko siinä Laapan ja Jaakob sopivat kuitenkin asiansa ja lähtevät siitä eteenpäin. Ja Jaakobilla on omat paininsa sitten eteenpäin ja joutuu luopua Joosefista tai luulee joutuvansa. Hän joutuu omiin taisteluihinsa siellä. Mutta asioiden sopiminen jälleen kerran, mitä ollaan niin monesti täällä seurakunnassakin saatu eteenpäin, niin tämä nousi niin voimakkaasti mieleen, että meidän täytyy ottaa todeksi näitä asioita. Meidän täytyy tulla Herran eteen ja minun sydämelläni on ollut tämä Pyhän Hengen jano ja kaipuu tällekin päivälle, että en tiedä, murtaa aivan valtavasti tuo Pyhän Hengen jano ja kaipuu, että me vietäisiin evankeliumia. Tule Makedonia, tule omien seurakuntalaistemme sisarien ja veljemme kotiin, tule ja kerro, sovita, rukoilla, etsitään Herran suunnitelmaa ja siunataan toisiamme. Nyt me saadaan siunata pyhäkoululaiset, pyhäkoulu. Tulkaa tänne yhdessä. Rakas taivaan Isä, kiitoksia tästä sunnuntai-aamupäivästä, että me ollaan saatu herätä tähän päivään. Kiitos tästä kokouksesta ja kiitos siitä, että me saadaan lasten kanssa myöskin viettää kokousta tuolla pyhäkoulun merkeissä tuolla pyhäkoulun tiloissa. Ole rakas taivaan Isä, pyhä henkes kautta siellä meidän kanssa ja anna meille jokaiselle se määräosa, mikä tälle päivälle ei ole hyvää. Että meidän sydämet sais ottaa vastaan sitä sinun evankeliumia ja sinun rakkauttasi ja armoasi, rakas Jeesus. Meillä on tänä päivänä aiheena anteeksi antaminen ja se on varmaan meille kaikille aina hyvää muistutuksen paikka, niin lapsille kuin aikuisille. Rakas taivaan Isä, kiitos Jeesuksen nimessä, että sinä olet meidän kanssa täällä. Sinä siunaat kaikki nämä meidän lapset ja meidät aikuiset myöskin. Ja kiitos Isä, että sinä sinut myöskin tämä aikuisten pyhäkoulu, joka tänne saliin jää. Jeesuksen nimeen, aamen. Ennen kuin me jatkamme täällä pyhäkoulua, niin otetaan yhteinen laulu. 107, vieraalla maalla kaukana, ja Merili sitten laulaa vielä laulu siinä, ja Mikko jatkaa sitten siitä eteenpäin. Thank you.
pyörii nämä laulut nyt saman teeman ympärillä. Armon ja ristin evankeliumia tässä julistan. Tämä on Pekka Simojoen hymni. Katsooko hän vielä ikkunastaan, vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänään kahleistaan. Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristin puu kaiken ylle vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Hän, kuinka kaiken tuhlaan, näkeekö sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tullessaan kotiin uudestaan? Asko tekee oikeita asiaa. Mikko on tullut sairaslomatuureaksi, että rukoillaanpa vähän Mikon puolesta. Tämä on aika hieno juttu tämä asia. Taivaan Isä, halutaan tuoda Mikko sun eteen sen takia, että sun sanas on se, mitä me ollaan tultu etsimään, mitä me tarvitaan, mitä me kaivataan. Jeesus, kiitos siitä, että sinä voit puhua. Sinä elät, sun henkes on todellinen, on läsnä tänään. Jeesus, kosketa meitä. Anna sun sanan puhua, anna sen vaikuttaa. Herra, siunaa, voitele Mikkoa. Johda siihen suuntaan tuossa puheessa, mihin sä haluat hänet viedä. Kiitos siitä, että sä oot antanut hänelle alttiutta, että hän on tänään tullut. Jeesus, on hyvä tilanne, että me saadaan jäädä sun käsiin. Amen. Amen. Hyvää huomenta ja Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Mä ajattelisin niin, että siunataanko meidän pastoreita pieni hetki. Mä, jos nostaa vähän ylös ja tässä hetkessä. Herra, kiitos siitä, että sanat Ramin, joka on lomalla. Herra, me rukoillaan hänelle virvoittavaa lomaa. Jos me rukoillaan sitä, että hän saa kokea, että hänen sielunsa, hänen henkensä elpyy, kun hän saa olla perheensä kanssa lomalla.
Jeesus, kiitos siitä, että sinä annat hänelle tämän kevään aikana sinun sanasi elävästi muokata ja muovata hänen palvelustyötään. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä Timon sairasvuoteella, Herra, kosketa häntä siellä, kosketa hänen perhettään, hänen perhekuntaansa. Kiitos siitä, että hän saa elpyä ja hän saa, Herra, kokea sinun lämpösi, sinun rauhasi ja läheisyytesi tässä hetkessä. Jeesus, auta meitä seurakuntalaisia, että me rukoilemme pastoreittemme puolesta. Herra, anna meille alttiutta muistaa heitä, jotka ruokkivat meitä. Herra, kiitos siitä, että sinun kätesi on tässä hetkessä meidän pastoreittemme yllä. Sä siunaat Jaanaa. Jeesus, kiitos siitä, että hän saa kokea, että hänen kotiseurakuntansa on varauksettomana tukena hänen työssään. Jeesus, kiitos siitä, että hänen kutsunsa tulee ylhäältä ja Herra, se hedelmä, joka tulee, tulee ylhäältä. Herra, me rukoilemme puuruloiden puolesta. Jeesus, kiitos siitä, että sinä siunaat heidän työtänsä. Jeesus, kaikki ne tarpeet, mitä heillä on, Jeesus, sinä täytät, niin hengelliset kuin maalliset. Ja Jeesus, kiitos siitä, että he saavat kokea, että kuinka Jumalan pyhä henki on heidän kanssaan. Ja Herra, me rukoilemme tässä hetkessä Jaskan ja Marion perheen puolesta. Herra, kiitos siitä, että sä näet ensi viikon matkan. Jeesus, me rukoillaan varjelusta, me rukoillaan viisautta ja johdatusta. Herra, kiitos siitä, että sinun käsissäsi on heidän matka. Herra, kiitos siitä, että sinä kuljet askel askeleelta edessä sivulla ja takana. Osoittaja viitoittain tien. Mitä tuon matkan aikana tulee tapahtumaankaan, Herra, se on sinun käsissäsi. Me tiedämme ja uskomme ja luotamme. Mutta Herra, me rukoilemme, että sinun viisautesi ja pyhyytesi, Herra, saisi ilmestyä Jaskalle tuon matkan aikana. Ja Herra, kiitos siitä, että he saavat olla levollisin mielin, niin kotona kuin siellä matkan päällä. Ja Herra, tässä hetkessä mä rukoilen, että sinun pyhä henkesi tulisi ja ilmestyisi meille. Herra, puhu meille. Kosketa meidän sydäntä, Herra. Kosketa meidän henkeämme. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aette kyllä meillä on hyvä olla, kuulkaako, -5 ja aurinko melkein paistaa ja tämän jälkeen, kun päästään täältä sitten lähtemään, niin päästään nauttimaan Suomen kevättalvesta. Aamen. Jaakobin kirjeestä 1. luku ja 5. jae. Jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille auliisti ja moittimatta, niin se hänelle annetaan. Jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta. Kuinka moni meistä on tavannut joskus viisaan ihmisen? Ei tarvitse nyt nostaa kättä, me kaikki ollaan tavattu varmasti omasta mielestämme jonkun todella viisaan ihmisen. Tänä aikana, kun yhteiskunnassa on erilaiset talouspoliittiset ja kaikki muut myllerrykset, niin kansa etsii viisaita miehiä päätöksenteon tueksi, eikö? Me nähdään, kuinka TV:ssä kansan viisaita ihmisiä käy antamassa vinkkejä ja ohjeita, kuinka tulisi toimia. Ja heihin halutaan luottaa ja uskoa ja ajatella, että he tietävät asioista. Ja näin varmasti on. Mä tunnen paljon viisaita ihmisiä, joihin mä kunnioitan heitä. Heillä on annettu elämässään semmoista viisautta, mä ajattelen, että mikä puuttuu minulta niistä osa-alueista. Ja mä haluan uskoa, että se on heidän elämänsä yksi semmoinen niin kuin tärkeä tehtävä. Nyt tämä viisaus, josta haluan tänään puhua, on kuitenkin viisautta, joka ei tule tästä maailmasta, vaan on viisautta, joka tulee Jeesukselta Kristukselta. Kuinka tärkeää, että sinulla ja minulla on olemassa omassa elämässämme Jumalan viisautta. Viisautta, joka ei tule ihmisymmärryksen keinoin sinulle ja minulle, vaan tulee Pyhän Hengen kautta annettuna itse kunkin elämän tilanteeseen, niihin tilanteisiin, missä sinä ja minä eletään ja vaelletaan. Sekä tietenkin viisautta myös seurakunnan ylle. Viisautta nähdä
kuulla Jumalan ääni ja kulkea sitä kohden, mitä Jumala osoittaa omalla kädellään. Raamattu antaa meille paljon esimerkkejä viisaista ihmisistä. Ja kaikille näille viisaille ihmisille oli ominaista ja yhtenäistä se, että mistä Raamattu puhuu, että he olivat viisaita, niin oli se, että he turvasivat Jumalaan ja kääntyivät Jumalan puoleen etsiessään viisautta. Matteuksen evankeliumissa vuorisaarnassa Jeesus puhuu hänen huolenpidostaan. Mutta sitten kun mä lueskelin eilen yöllä tätä Raamatun paikkaa, niin mä koen, että tämä liittyy myös tähän, niin kuin Jumalan huolenpitohan liittyy myös siihen, että hän antaa meille viisautta, että me näemme ja ymmärrämme, mitkä on tavallaan Jumalan realiteetit ja Jumalan mahdollisuudet sinun ja minun elämässä. Täällä sanotaan 7:6 luvussa ja 33. jae sanotaan, etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin teille annetaan lisäksi myös kaikki tämä. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin teille annetaan lisäksi myös kaikki tämä. Ensimmäinen kuninkaisten kirja puhuu Salomosta ja Salomon viisaudesta. Salomon kertomus on sellainen, joka koskettaa mua joka kerta, kun mä ajattelen hänen elämäänsä ja sitä, minkälaista näköaloissa hän sai elää, koska hänellä oli Jumalan antamaa viisautta. Kuinka Jumala siunasi häntä hänen viisaudellaan, mutta sitten Jumala siunasi häntä sen vuoksi, että hänellä oli Jumalan antamaa viisautta ja hän oli kuuliainen Jumalan osoittamalle tielle ja viitoittamalle tielle. Ennen kuin Daavid kuoli, hän osoitti Salomolle tien, mitä kulkea. Hän sanoi ihan viimeisenä ohjeeksi Salomolle, minä menen tietä, jota koko maailman on kuljettava. 1 Kuningasten kirja ja 2 luku ja 2 jae eteenpäin. Ole luja ja ole mies. Noudata Herran Jumalasi tahtoa, niin että kuljet hänen teitään ja pidät hänen lakinsa, käskynsä, säädöksensä, todistuksensa, niin kuin ne on kirjoitettu Mooseksen laissa, että menestyisit kaikessa, mitä teet, ja kaikkialle, minne käännyt. Että menestyisit kaikessa, mitä teet, ja kaikkialle, minne käännyt. Nämä oli aika vakavat ohjeet, jos ajatellaan, mitä Daavid antoi, koska oli sellaiset ohjeet, jotka riisui Salomolta pois ikään kuin sen vaihtoehdon, että hän olisi voinut tehdä omia ratkaisuja suhteessa omiin päätöksiin. Vaan Daavid ohjeisti Salomoa, että sinun täytyy noudattaa Herran Jumalasi tahtoa kaikessa, mitä teet omassa kuninkuudessasi. Sinun tulee noudattaa Herran Jumalasi tahtoa. Ja pitää hänen käskynsä ja hänen ohjeensa. Kun Salomo astui kuninkuuteen, ja me ymmärrämme, että tuo kuninkuus ei ollut tästä maailmasta, vaan se oli Jumalan antama kuninkuus hänelle. Salomo oli hurskas mies, joka turvautui kuninkuudessaan Herraan. Ja tässä 3. luvussa ensimmäisessä kuningaskirjassa Salomo meni uhraamaan Gibeoniin, koska siellä oli suuri uhrikukkula. Ja hän uhrasi alttarilla 1000 polttouhria. Kyllä siinä oli, kuulkaa, siinä oli tekemistä. Mutta siinä oli tahtotilaa. Minä haluan uhrata minun herralleni, minun jumalalleni, jolta minä olen saanut tämän kuninkuuteni.
Mutta sitten Raamatun paikka jatkaa. Gibeonassa Herra ilmestyi Salomolle yöllä unessa. Jumala sanoi, pyydä mitä tahdot, niin minä annan sen sinulle. Kuinka monesti me haluttaisiin pyytää omassa elämässämme aika helppoja asioita, aika konkreettisia asioita. En tiedä, mikä sinulla on elämässä se tilanne, jos Jumala ilmestyisi sinulle tässä hetkessä ja sanoisi sinulle, että pyydä, mitä haluat. Niin minä annan sen sinulle. Kuinka monesti sinulla ja minulla varmasti tulisi ihan konkreettisia asioita antaa Herralle, että Herra, mä haluan nyt tämän ja tämän ja tämän ja tämän ja tämän ja tämän, että se olisi näin. Mutta Salomo pitäytyi siinä, minkä hänen isänsä oli opettanut hänelle. Ja hän sanoi näin, sinä olet osoittanut suurta armollisuutta palvelijasi isäni Daavidille, koska hän vaelsi sinun edessäsi uskollisesti, oikeamielisesti ja vilpittömin sydämin sinua kohtaan. Sinä olet säilyttänyt suuren armosi häntä kohtaan ja antanut hänelle pojan, joka istuu hänen valtaistuimellaan, niin kuin tänä päivänä on. Oi Herra minun Jumalani, sinä olet tehnyt palvelijasi kuninkaaksi isäni Daavidin sijaan, mutta minä olen kuin pieni poika, en osaa lähteä enkä tulla. Palvelijasi on keskellä kansaa, jonka olet valinnut, suurta kansaa, jota ei voi laskea eikä lukea sen paljouden vuoksi. Anna siksi palvelijallesi kuuliainen sydän, jotta voisin jakaa oikeutta kansallesi ja erottaa hyvän pahasta. Sillä kuka voi muuten jakaa oikeutta tälle suurelle kansallesi? Herra miellytti se, mitä Salomo anoi. Jumala sanoi hänelle, koska sinä pyysit tätä, etkä anonut itsellesi pitkää ikää, et rikkautta, etkä vihamiestesi henkeä, vaan anoit itsellesi ymmärrystä tuomataksesi oikein. Minä teen sanojesi mukaan, minä annan sinulle viisaan ja ymmärtäväisen sydämen, niin ettei sinun vertaistasi ole ollut ennen sinua, eikä tule sinun jälkeesi. Lisäksi minä annan sinulle, mitä et anonutkaan, sekä rikkautta että kunniaa, niin ettei kuninkaiden joukossa koko elinaikanasi ole sinun vertaistasi. Se osoittaa sitä Jumalan logiikkaa sinua ja minua kohtaan. Se on ikään kuin se meidän rukous, että Herra, tapahtukoon sinun tahtosi, niin maan päällä kuin taivaassa. Herra, tapahtukoon sinun tahtosi, kun me lähdetään elämässä sillä liikenteeseen, ihan niin kuin Salomo pyysi viisautta, kaiken sen konkreettisen rikkauden, pitkän iän ja kaiken muun valtakunnan suuruuden sijaan. Jumala antoi hänelle viisautta, mutta Jumala siunasi häntä kaikella sillä maallisella, mitä hän tarvitsi, ja vieläkin runsaamman. Kuningasten kirjassa 5. luvussa kuvataan Salomon viisautta, minkä hän sai Jumalalta. Jumala antoi Salomolle viisautta, ylen määrin ymmärrystä ja avara sydämisyyttä, niin kuin on hiekkaa meren rannalla. Salomon viisaus oli kaikkien idän miesten ja koko Egyptin viisautta suurempi. Hän oli viisain kaikista ihmisistä, viisaampi kuin Esralan Eetan ja Maholin pojat, Heeman, Kalkoi ja Darda. Ja hänen nimensä tuli tunnetuksi kaikkien ympärillä olevien kansojen keskuudessa. Salomon viisautta tultiin kuulemaan kaikista kansoista, kaikkien maan kuninkaiden luota, kaikkien, jotka olivat kuulleet hänen viisaudestaan. Nyt voidaan tietysti kysyä, että oliko Salomo viisas mies? Raamatun mukaan hän oli viisas mies, koska Jumala antoi hänelle viisautta.
Ja nyt vielä aasisilta sinun ja minun elämään. Meistä ei tule kuninkaita, niin kuin Salomosta, jolle se tuli pettymyksenä, niin pahoittelut. Mutta me saamme olla tässä ajassa osallisena Jumalan suurta suunnitelmaa. Tässä ajassa, jossa ihmiset ja ihmisviisaus etsii viisautta ihmisistä. Me saamme olla tässä ajassa niinä valolyhtyinä, jotka voi tuottaa viisautta tälle maailmalle Jumalan maailmoista. Me voimme olla tuomassa tärkeimpiä asioita esille meidän yhteiskuntamme keskellä, joka on suurinta viisautta. Ja nyt mä puhun Jeesuksen ristin kuoleman työstä, sovitusuhrista ja ylösnousumusvoimasta tämän maailman ylle. Se on suurin viisaus ja suurin tarve tälle yhteiskunnalle. Ja mä uskon näin, että meidän tehtävämme on rukoilla tänä päivänä Jumalan antamaa viisautta, että me osaamme oikealla tavalla tuoda esille sitä sovitustyötä ja sovitustyön voimaa tämän kansan keskelle. Sen lisäksi Jumala haluaa laskea hänen seurakuntansa yltä viisautta tämän yhteiskunnan keskelle niihin pulmiin ja niihin asioihin, jotka vaativat ja tarvivat viisautta ja ratkaisua. Minä uskon siihen, että Jumala antaa yliluonnollista viisautta tässä ajassa hänen omilleen. Sinun ja minun elämässä tärkeintä on, että me ymmärrämme, mitä on suurinta viisautta. Suurinta viisautta on olla riippuvainen Kristuksesta. Suurinta viisautta on olla riippuvainen sovitustyöstä ja Kristuksen armosta. Jos haluat olla viisas, tarrautu ristinpuuhun. Jos me haluamme seurakuntana olla viisaita, meidän tulee kääntyä ristinpuuhun päin. Seurakuntana tehdä parannusta, kääntyä pois omista teoistamme, kääntyä pois lihan teoista, kääntyä pois eri purasta. Kääntyä pois siitä, joka ei vie meitä eteenpäin. Kääntyä ristin puulle uudelleen ja uudelleen. Jumalan viisaus tulee seurakunnan ylle hänen pyhän hengen kautta. Sen kautta, että hän puhuu hänen pyhilleen, kuinka vaeltaa tämän ajan keskellä. Kuinka vaeltaa ja asettaa askelensa oikein omassa elämässään ja tehdä totta Jumalan totta. Niitä asioita, mitä Jumala haluaa sinun elämässäsi tehdä ja toimia. Se on sitä viisautta, mitä Jukka luki Raamatun lehdiltä, että tule yli ja auta meitä. Ja me kuulemme sen, kun Jumalan pyhä henki puhuu hänen seurakunnalleen ja meille jokaiselle yksilötasolleen. Se on sitä, että me kuulemme Jumalan pyhän hengen äänen ja tarraudumme siihen meidän elämässämme. Se on Jumalan viisautta ja se on viisautta, joka edesauttaa sinun elämässäsi ja edesauttaa sinun läheistäsi elämässä. Mä siinä illalla, kun me illalla tuli semmoinen tilanne siinä, että tässä nyt on sairaana porukkaa ja sitten mehän sitten kilpasillaan tietenkin, että kuka haluaa puhua ja sitten jouduttiin puhumaan omat puheemme siinä, että kuka haluaa. Niinhän se aina menee. Ei se nyt mennyt niin. Mutta siinä jotenkin mä koen, että nyt mulla ei ole mitään sanaa valmiina, mutta Herra, mä koen, että nyt on paikka ja nyt on aika. Ja mä sitten, kun mä lähdin illalla, mä lähdin ajamaan autolla tuonne teille. Ja kun Jumala alkoi puhumaan tästä. Versi laittaa yhä aikaa Jukalle viesti, että nyt on vapaus. Ja mä haluan nyt oikeasti rohkaista meitä tarrautumaan siihen viisauteen, joka Jumalan pyhä henki haluaa antaa hänen seurakunnalleen. Tarrautumaan pois inhimillisestä viisaudesta Jumalan viisauteen. Tarrautumaan siihen kaksin käsin ja roikkumaan siitä kiinni, koska siinä on tämän ajan toivo. Siinä on toivo, että me olemme viisaita ja tarraudumme ristiin ja ristin voimaan. Ja ajatelkaa, Jaakobin kirjeessä
Jos mä nyt löydän sen täältä. 3. luvusta. 13. jae. Kuka teistä on viisas ja ymmärtäväinen? Näyttäköön hän tekonsa hyvällä vaelluksellaan, viisaasti ja sävyisesti. Mutta jos teillä on sydämessänne katkera kiivaus ja riitaisuus, älkää kerskailko ja valehdelko totuutta vastaan. Sellainen ei ole ylhäältä tulevaa viisautta, vaan maallista, sielullista ja riivaajien viisautta. Sillä missä on kiivautta ja riitaisuutta, siellä on myös epäjärjestystä ja kaikenlaista pahaa menoa. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdasta. Kuuntele. On ensiksikin puhdasta, sitten rauhaisaa, lempeää, taipuisaa. Se on täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se on tasapuolinen ja teeskentelemätön. Vanhuskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhanteen. Palaan siihen Raamatun paikkaan, mistä aloitin. Jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille auliisti ja moittimatta, niin se hänelle annetaan. Jos koet, että sinulta puuttuu viisautta, pyydä sitä Jumalalta. Hän antaa sinulle viisautta. Jumalan viisaus on yhteydessä Pyhän Hengen läsnäoloon ja Hengen hedelmään. Saako Jumalan Pyhä Henki johdattaa meitä siihen viisauteen, joka näyttäytyy meidän elämässä ja arjessa puhtaalta, rauhaisalta, lempeältä, taipuisalta, laupeudelta ja hyvältä hedelmältä. Johanneksen evankeliumissa Jeesus, kun oli lähdössä ylös valmistamaan meille sijaa, hän puhui Pyhästä Hengestä. Ja hän puhui siitä, kuinka Pyhä Henki johdattaa meidät kaikkeen totuuteen. Kaikkeen totuuteen. Se Pyhän Hengen kaipaus, se jano Pyhän Hengen puoleen, mistä Jukka puhui ja mainitsi, se on yksi viisauden alku. Että me janoamme Pyhän Hengen täyteyttä. Että me janoamme Pyhän Hengen kosketusta omassa elämässämme. Koska se johdattaa meidät kaikkeen totuuteen. Ja mun mielestä totuuden löytäminen on yhteydessä viisauteen. Mä en tiedä, ottiko samaa mieltä, mutta... kiitos, Asko. Voisi siis sanoa näin, että... viisas ymmärtää laittaa toivonsa ristiin. Viisas ja viisaus turvautuu Pyhän Hengen voimaan. Viisaus ja viisas haluaa kuulla Jeesuksen äänen. Paimenen, joka johdattaa meidät niille laitumille, jossa on hyvä olla. Jossa on turvallista olla. Vaikka siellä olisi susilauma ympärillä, mutta kun paimen on laumansa kanssa, siellä on turvallista olla, koska me kuulemme paimenen äänen. Ja hän suojelee, hän turvaa. Viisas ja viisaus haluaa etsiä ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoa. Ja sitä mä toivotan sinulle ja mä rukoilen itseni ja meidän seurakunnan puolesta ja jokaisen meidän puolesta,
että me etsisimme tänään Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan. Koska se tuo meille sitä viisautta, mitä me tarvitsemme arjessa ja mitä tämä seurakunta tarvitsee tämän maailman keskellä. Voittaakseen tämän kaupungin ihmiset Kristukselle. Voittaakseen kadotukseen menevät ihmiset Jeesuksen omaksi. Herra, kiitos siitä, että me saamme tarrautua sinun armoosi. Herra, me saamme pyytää sitä, että sinä puet meidät sinun viisaudellasi. Herra, me ymmärrämme sen, että kaiken viisauden alku on siinä, että meillä on Jumalan pelko. Herra, kaiken viisauden alku on se, että me etsimme sinun tahtoasi ja vanhuskautta meidän elämäämme. Ja Herra, me ymmärrämme sen, että me tarvitsemme tuota viisautta, minkä sinä annoit Salomolle. Herra, me tarvitsemme sitä viisautta, mitä sinä annoit apostoloille. Herra, me tarvitsemme sitä viisautta, jolla pyhät ennen vaelsivat ja tekivät sinun tekojasi. Herra, me olemme täysin riippuvaisia sinun pyhyydestäsi ja sinun viisaudestasi tämän ajan keskellä. Herra, auta, että me emme rupeisi kerskumaan omalla viisaudellamme, vaan Herra, me toisimme esille, että tämä viisaus ei ole tästä maailmasta, vaan se on Jeesuksen Kristuksen antamaa viisautta. Ja samalla korotamme, Herra, sinun pyhää nimeäsi. Herra, kiitos siitä, että me saamme olla sinun viisautesi vaikutuspiirissä, kun me tarraudumme ristin puuhun. Jeesuksen Kristuksen nimessä, ole siunattu, ole puettu Jeesuksen viisauteen, hänen pyhän henkensä ja hänen ristintyön kautta. Aamen. Ennen kuin käydään rukoilemaan yhdessä ja toteuttamaan tuota, mitä Mikko julisti ja mitä uskon, että Pyhä Henki haluaa meille sanoa, niin käydään ehtoolliseen viettoon tässä ja pyydänkin vanhimistoa tulemaan tänne ja seurakuntaa nousemaan ylös. Luen täältä Jesajan kirjasta. Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon me olisimme mielistyneet. Hän oli ylenkatsettu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päälleensä, me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme paraatut. Matteuksen evankeliumista vielä 26 eteenpäin. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Ja hän otti maljan, kiitti, antoi heille ja sanoi, juokaa tästä te kaikki. Tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan monien edestä. Syntien anteeksi antamiseksi. Minä sanon teille, tästä edes en juo tätä viinipuun antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Leivän tulee siunaamaan Jouni ja viinin Juha.